Privet! No niin, sit mennään. Minkä takia se lähti? No se on 50-vuotias mies. Kaikki vaan lähtee kun ne näkee. No tykkäätään vanhoja miehiä vittu. Hallå! Privet, kan ni höra mig? Näytäkö se mun perse? Näytä. Showman. Kuuleeko se? Ei. Mikä se sen nikka sinne chattiin? Vaikka girls holy fuck vittu Ricardo masturboimassa. Oi vittu! Ei! Se puhuu. Hur fan, oj shit. Onks toi David Dobrik? Mitä vittua? Vittu 2 molkkua. Holy fuck vittu. Mulla on 2 toi. Mä oon nähnyt... Oi! Hai, tää on joku bottityö. Tää on ihan varmaan joku botti. Hello! Yeah. Yes. No. Okei. No on niin vittu suoraan C3LV jostain notepadista harjoitti. Sano sille show tits. Ei vittu se on pieni! On mä... Herranen aika. Sano hello. Hello, can you hear me? Sitä ei olekaan kaikki ihan kunnossa. Mä oon odotettu, että se lataa kunnolla, siinä näkyy vaan penis. Pistä chattiin koronaviruskysymysmerkki. Oi. You both like... Yes. Riviet. Hello, can you hear me? Se taisi kuulla mut. Se runkka. Runkka. No voi Vittu se runkka, se näki sen naamaa. Se vittu vemputtaa se islamilaista kyrpää se siellä satana kameran takana. Miksi sä laittanut siihen interestiin mitään? No we wait. No. Tule nyt perkelee. Kannattaa laittaa joku... Kannattaa laittaa joku interesti. What the fuck do you want? Mennään tänne näin. Pysy. Hei. Oh fuck, pelottavaa. Mä itken kohtaa. Isoja meloja vittu. Oon käynyt enemmän kyrppi, mitä sä on nähnyt herranen aika. Pistä can you hear me? C3LV, bro.
puhua jotain. Hello. Hyvä hymyilee. Silloin sen tässä hommit. A girl wants you. Give me Ei mitään gay cams. Minkä takia tää aukas jonkun herranen aika? Se on mainos. Toi Roijani vittu tulee. No! Tähän tulee... Mitä vittua? I don't think I am live. Ihmisiä. Mikä näitä ihmisiä vaivaa? Toi nyt hetken mietti, onko se mies vai nainen vittu. Can you hear me? Näpperi. Vittu sekunti. Herranen aika. Sekunti sen jälkeen kun hän otin perse rupes vaan vittu hiplaa sen mulkkua. Oot sä nyt ihan varma, että se gay vitun osastolla? Hi, can you hear me? Speak. Hello! Oh. Oh fuck. Very good. Kysy mistä sä oot. Show me your penis. Kysy mistä sä oot. Where are you from? Kazakstan. Same. Pipi. Where are you from, man? Russia. New York. Saint Petersburg, Russia. London. Привет, как дела? London. Обиден. Сука, блядь. No nyt se meidänkin mikki Put cock away, man. Put penis away. Please. I don't want Nyt se mikki ainakin toimii. Nyt mä tiedän, että se mikki toimii. Kolme striikki. Mua tulee vitu huono olo, kun mä oon täällä. Vittu, kysy sitä miksi sun puna on niin pieni. Why you dicky so much? Ei vittu. Hello! Show me your tits, beautiful lady. Mitä sekin? You have terrible intent. I know, it's 40 kilobyte from Russia, man. Oh. Hello, lady. Tää on botti. Tää on botti. Tää on botti, kato nyt sitä vittu. Mä luuppaan video. What up? Are you looking for some tits? Are you looking for boobies? Ei sellaista. No mä koitan katsoa jostakin simulated webcam. What are you doing in shower, man? Oh, you're masturbate. Oh. Hello. Put your penis away. Oh, Nice mask. thank you. Oh. What is up? Vittu, kauheet saatana. Where are you from, man? Man. Excuse me? I'm from Cuba. Cuba. Fidel Castro. Thank Mä en kuule. Herranen aika, minkä kokoinen vittun Turun tykki siinä saatana oli vittu. Se vittu kiilottaa kanunaa Omeglessa saatana. Voisi ostaa 1080p webbikin. Oh, Herranen aika. Pistä se mulkku pois.
Se rupes vaan hieroa enemmän vittu. On se nice! Fuck no. Kirjoita show pienis. Musta tuntuu, että niinku mun vittu olemattomat vitun... You alone, oh my god vittu. Mä vastasin jees. Mihinköhän tää Oh menee? no. Stand up from me. Laske house. Ookki nyt Puhutaan furter. Pistä ihan kittoja. Näytä vaan persettä. Spread. Sä on nää sun persereijän vittu. Ja vittu 15 kyrpää. Ai jaa, 16. Kumcamp.com. No, Chat with real nude girls. I'm sure. Oikein. Näinhän se on oikein. Voi vittu. se yks... Mä luulen, että se niinku äijä vaan dippas, jos mä näyttäisin... No mikä vittu toi on? Hauku se mulkku. Se Small on dick. nopeempaa. Small dick sanoo small dick. Ei mä haluun keskustella, että onko ihan normaalisti. Sitä ei kiinnosta. Millä nimellä mä löytäisin webcamia Prisman Not much. sivuilta? En mä ainakaan webcam nimellä löytä. Just playing CS, man. Mä keskustelen normaalisti. Mä kiinnostan, että siellä on kyrpäsi. Sekin soks mun Men. Heti rupes vippaamaan. Ah. Se oli ihan mukava. Voisa... Oho. Kiva friisaa toi jälkeen. Mitä vittua? Hello computer. Hello, computer. Tulee joku koulun kone. Mm. Vittu toi. Monta. Our woman. 50%. woman. We can hookup.com. Thank you, come on. Joo, kiitti kaikille, kun katsoit tätä videoa. Lisää Omega-kontenttia tulossa vielä. Mä pystyn menemään sillä Omega. Oh my god!